Sinä kuuntelet Radio Kalevaa ja Vaaran vyöhykettä Radio Kalevaa iltapäivälähetystä. Milano Korttina olympialaiset on nyt tosiaan kilpailtu. Koirat karkasi, norjalaiset petti ja paljon muuta tapahtumia riitti näihin pariin viikkoon. Mutta mites Tuirassa? Vaaran vyöhyke. Tuiran kirjeenvaihtajien raportti Tuirasta. Hyvää iltapäivää. Milano Cortinan talviolympialaiset ovat herättäneet paljon keskustelua etenkin päättäjäistensä puolesta. Miten Tuirassa? Kiitos, Rotuari. Täällä Tuirassa taas tapahtuu. Juuri tuossa Tuiran S:n pihasta lähti sähköpyörä kahdesta lukosta huolimatta kuin koira kaisikosta. Vai miten se menikään? No, takaisin Rotuarille. Jäämme seuraamaan tilannetta. Kiitos paljon Tuiran tuimat tästä raportista. Vaaran vyöhyke. Tuiran kirjeenvaihtajien raportti Tuirasta.